ja tässä kuvaa meidän resortista pihalta päin. Tuolla ollaan tuossa kerroksessa justiin, eli ensimmäinen tästä. Tää katu ennen, tai näitä on kaksi, niin ne oli molemmat niin kuin pelkkiä baareja täynnä. Ja nykyään näissä on sitten näitä hotelleja, mitkä on tehty näistä entisistä baaritiloista ja sitten kauppoja ja hiussalonkia ja on osoitus siitä, että ei baarit menesty enää. Siinä on yksi kesken remontissa oleva hotelli kans, joka on ollut kauan aikaa jo kuulemma tyhjä. Siinä vieressä tehdään kans hommia. Ja tässä näitä piisaa. Siinäkin on resorttia. Sitten tämän kadun päässä on ehkä tämän alueen paras ruokapaikka. Eilen siinä käytiinkin syömässä. Voi kun aurinko paistaa mukavasti tuolta. Liikosta tuonne toiselle puolelle, niin näkyy tuo toinenkin puoli tästä baarikadusta. Ja tässä on se mainittu muovituolipaikka. Sekin on perheyritys, mutta siellä on nytkin jo väkiä. Se on sen merkki, että ruoka on hyvää, kun on aina porukkaa. Ja tuossa tosiaan on. Ja meri löytyy tuosta aivan rannasta. Ja nyt on taas tuoliakin jo tuotu. Keskiviikko täällä on sellainen päivä, kun on niin sanottu siivouspäivä. Ja silloin ei saa tuolia levittää. Ja sitten tullaankin tähän rantakadulle ja tämän varrella on näitä seiskoja, ties kuinka monta. Varmaan on tullut lisääkin vielä, mutta nyt mä menen hakemaan palasta.